viimeistä erää juostaan ja seiskarlanta ainakin Jyväskylän kentälukeneen tavaa pelin hyvin johtaa tätä erää. Painotkin kuulivat siellä kuulivat toinen yleisö, jolloin myöskin sinne hyvin mukana tuossa kentälukeneen toisessa tiimillä. Kun tullaan viimeisen vaihtoon, Jyväskylä johtaa. Saara Mynttinen tuo erävoittoon Jyväskylän ja sitten kova pinni siellä Espoon Tapioiden kolmosjoukkue myöskin. Saa nähdä nouseeko kolmosjoukkue vielä finaaliin.